Työyhteisön työskentelytavoista yleisempiä ovat erilaiset kokoukset. Käytämme niihin paljon aikaa. Moni kokee ne kuitenkin turhauttaviksi. Työyhteisöjä turhauttavat muun muassa seuraavat kokouksiin liittyvät piirteet. Kokouksen aikataulu ei koskaan pidä. Asialistalla on aina liikaa asioita eikä ehditä keskustelemaan. Skype-osallistujat tekevät palaverin aikana jotain ihan muuta. Kokoukset vievät liikaa aikaa eikä ehdi tekemään niitä oikeita töitä. Osallistujat puhuvat liian pitkään ja asian vierestä. Puheenvuorot eivät myöskään liity mitenkään toisiinsa. Samat ihmiset ovat aina äänessä. Etukäteen lähetetyn materiaalin esittely vie kaiken kokousajan. Toiset keskittyvät vain omien vastausten miettimiseen kuuntelun sijaan. Ei ole selvää, onko tämän kokouksen tarkoitus tiedottaa vai kehittää jotain yhdessä. Osallistujat eivät ole läsnä, vaan räpläävät kännyköitä ja tietokoneita. Ihmiset eksyvät sähköpostiin, sillä kokouksesta tulee kuitenkin muistio jälkikäteen. Parhaat ideat kuulee muuten vasta palaverin jälkeen kahvilla. Tästä oppaasta löydät keinoja, joilla voi ratkoa ja poistaa näitä turhautumista aiheuttavia tekijöitä ja organisoida energisoivia ja tehokkaita kokouksia.